on pitkien ja isojalkaisten taivas sekä unelmien täyttymys. Täältä tulee meidän superpitkät mallimme. Sami 2 metriä 18 senttiä. Hänellekin löytyy sopivan kokoiset vaatteet ja kengät täältä Spesistä. Nämä asusteet valmistetaan ihan täällä Tampereella. Spesi Relax Easy huppari on Samilla. Ja 53 numeroiset Jomos kengät. Sitten on Spesi Thin printtipaita Maaritilla. Sitä voi muunnella ihan tilanteen ja lämpötilan mukaan. Hihat voi olla solmussa edessä tai takana. Tai ne voi pyöräyttää ihan tuohon olkapäille. Ja heillä on kaikilla niin pitkät sääret, että näiden Spesistä saatavien Pioneer- tai Ritchie-farkkujen lahkeet on metrin mittaiset. Eli jos koet olevasi oman elämäsi huippumalli todella pitkä, siellä esimerkiksi näkyy olevan todella pitkä mies, niin Spesiin ostoksille.